No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla, ja siis mä just tajusin, että pitkästä aikaa random pelataan video, siis tästä on varmaan niin kuin tyyliin yli vuosi, kun mä oon viimeksi tehnyt random pelataan video. On ollut niin paljon kaikkia pelattavaa, on tullut FIFA-projektina, tai siis projektina, vaan tuossa omana random pelailunaan tavallaan, ja Battlefieldit sun muut, mut nytten! Tuntuu, että ei ole muuta nauhoiteltavaa, niin nauhoitetaan random pelataan videota. Ja pelinä on Crypt of the Necro Dancer, jonka sain Salsalta joulun aikoihin lahjoituksena. Pari tuntia tätä on pelailu, erittäin mielenkiintoinen peli, ihan mukava ollut pelata, vaan tässä vaan yksinkertaisesti todella huono. Mutta en mä tiedä, pitäisikö meidän lähteä saman tien. Zone 1 on vetänyt läpi, tässä näköjään 4 zoneja on. Mutta sanotaanko, että kakkosen läpäisy ei ollut lähelläkään. Mutta eikä me varmaan lähdetä kokeilemaan. Ja kyseessähän on siis roguelike-peli. Ja mikä tässä on tavallaan se juttu niin sanotusti, on tämä. Eli siis tässä on tällainen musiikki, joka soi taustalla. Ja siis ideana on, että sä tavallaan liikut tässä kentällä tämän musiikin rytmin tahtiin. Ja jos sä teet sen onnistuneesti, niin tuolla alhaalla näkyy, okei, täällä on itemeitä. Alhaalla näkyy tollain coin multiplayer. Nyt mä itse asiassa usin, koska tää tulee olemaan todennäköisesti todella hirveetä pelaamista, koska mun rytmitaju on ensinnäkin ihan surkee. Sit kun vielä lisätään siihen tää nauhoitustilanne, niin tää tulee olemaan ihan hirveetä. Mä tarvin avaimen. Ja niin tosiaan toi coin multiplier. Eli siis käytännössä saat paremman määrän, tai kertautuu toi kolikoitten määrä, mitä sä saat. Eli nyt mä saan 2,5-kertaisesti nää. Oho, sä olit muuten iso kaveri ja sä melkein niinku tapat mut. 2,5-kertaisesti, ai. Mä kuolen ihan kohta. Mä oon tosiaan erittäin huono tässä pelissä. Ja vielä kun ottaa tän nautustilanneen, niin se oli siinä. Mutta tosiaan roguelike-peli kyseessä. Sain pari timanttia. Timanteilla saa ostettua permanent upgradeja. Tällaisia taikapohjaisia itemeitä tai sitten tällaisia taistelupohjaisia itemeitä. Mites tää itseasiassa on joku uusi? Okei. Ihan mielenkiintoinen. Mutta tää on erittäin mukavan omaperäinen idea. Ja tää on... Aha. Ja tää on mun mielestä erittäin toimivasti toteutettu. Peli on, tietääkseni, onks tää nyt, ei tää nyt varsinainen early access oo, mutta jonkunlainen beta. Beta joka tapauksessa on kyseessä, ja toimii mun mielestä erittäin näpsäkästi jo tässä vaiheessa. Ei itellä ei ainakaan mitään suurempaa valittamista oo tässä vaiheessa. Oho, no niin. Siis tätä dragonia mä en ole voittanut koskaan, joten tää oli käytännössä tässä. Näin. Vedetäänpä sitten sitä daily challenge. Nää on vielä tällaisia niinku hardcore hommia. Tää lähtee zone ykkösestä, eli tää ei oo ihan sellainen niinku kuolen heti ensimmäiseen viholliseen, mutta eipä paljon muutakaan. Eipä kaukana sekään. Tosiaan nämä biisit aina vaihtuu per taso. Eli missasin ton. Miten tää nyt? Mä oon jotenkin ihan pihalla tästä. En nyt muista itseasiassa kuinka monta tasoa tässä on per zone. Oho. Siis mitä, oliko se puol sydäntä vaan? No, tosi hyvin. Se saattoi olla jotain. Mitä? Mistä sä käytät sitä itemiä? Oho, upright. No niin. Mitäkään mä en sanoa. Sakai se joku 3, 4, 5. Jotain sitä luokkaa se oli. Noin, kuoltiin siihen. Ja tässä on tosiaan tällainen daily challenge. Ja tässä pystyy ilmeisesti kavereittenkin suorituksia katsomaan. Täällä on vissiin kauppa. Jep. Kavereittenkin suorituksia pystyy kattelemaan nauhalta noista daily challengeista. Mikä on ihan sellainen kiva lisä. Me saatiin pari diamonttia, mutta se vaatii sen 3 kyllä, että sitten on mitään hyötyä mulle.
Koska kahdella mä en mitään itemeitä muistaakseni saa ostettua. Ja tuota, tää tosiaan sitten syvemmällä löytyy häkissä on, mikä ihmeen arkku. Ja tosiaan näistä mustista arkuista itse asiassa saa tällaisia vähän, saa vähän parempia itemeitä. Niin tota, tulee sellaisia häkkejä vastaan, joiden avaamiseen tarvii avaimen, ja niistä löytyy sellaisia hahmoja, jotka sitten tota, no esim. Mä nyt oon löytänyt ton, joka myy noita taikuri- tai maagipohjaisia itemeitä, ja sitten sellainen hahmo, jonka kanssa pystyy treenaamaan eri vihollisia vastaan. Mikä sä oot? Sä nyt tapoit mut. Treenaamaan eri vihollisia vastaan taistelua, eli se löytyy itse asiassa niinku täältä. Ei täältä pystyy taistelemaan Zone 1 ja Zone 2, nyt kun mä oon sen lokannut, niin niitä vastaan. Täällä on bosseja vastaan harjoittelee. Joo, kyllä se tarvii 3. Mikä tää? Plus 1 damage, more enemies. No joo. Mutta tota, täällä on vielä tosiaan lukittuja huoneita. Täällä on tällä, että jos sä haluut jonkun itemin tosta itemipoolista, kun se ilmeisesti randomilla niitä heittelee, niin pois ostettua. Mä en oo ite vielä siellä lähtenyt, vaikka se ehkä saattaisi ollakin fiksua. Käännös katsoa täältä. Joo, op. Tuhotaan sieni, ettei oteta turhaa damagea. Okei, musta arkku kelpaa. White attack, eli siis tää tekee sen, että mä pystyn hyökkäämään myös tavallaan niin sanotusti, miten se nyt sanois, viistottain, eli mä pystyn niinkun, esim. Nyt mä pystyn hyökkäämään tohon. Tää on erittäin hyvä, ite tykkään kyllä tästä. Ja op. Noin. Se tulee tommonen. Nyt on paha paikka. Nyt on itse asiassa erittäin paha, mä tulen toinen. Kusee. En kussu! Ahaa! Nyt on itse asiassa aika paljon rahaa. Joo, okei, tosta pääsis alaspäin. Mä en mene vielä sinne. Ja tosiaan tästä pääsee myös kaivautumaan asioiden läpi. Sitten on tällaisia niin kuin ns. Kovempia materiaaleja, joten läpi pääsemiseen vaatii itemeitä. Ja täällä tää hoilaa. Otetaan varmasti defense ja enemmän rahaa. Okei, toi oli erittäin tyhmä tämä. Mut joo, nyt voidaan mennä seuraavaan tasoon. Saadaan sekin edes näytettyä niinku videolla. Tosiaan mä oon erittäin surkea tässä pelissä ainakin vielä. Ei oo rytmitajua minkäänlaista. Ja tosiaan biisi vaihtu. Aha, mikä sä olit? Wow. Kuka sä oot? Cheaper Sops. Mä en itseasiassa ota sitä. Noin. Okei, sieltä mä itseasiassa... Ei, nyt ei saa kuolla, koska siellä on... Dimangeja. Ei, mä en muuten itseasiassa... Ei, nyt! Joo, mun on pakko mennä tätä kautta, koska tossa oli tollanen luukku. Mä olisin tippunut seuraavaan tasoon. Ja tosiaan, noita avaimia tarvii ostaa, jos haluaa avata. Mä itseasiassa kyllä otan niinku tuon. Mä en jaksa pitää sitä utopiaa, että me saatais nyt nauhoitettua sellainen juttu, että saatais joku uusi hahmo. Joo. Eli se on maksaa 400, eli todella vaikea saada. Mitä sä nyt jahtaat? Joo, oho, sä olit tollain vähän kestävämpi sieni. Joo, nyt vissiin pystyt... Oh, mikä? Tää tosiaan jahtaa sua niin... Ai. No, saatiin 4. Tää mua kyllä oikeesti kiinnostaisi tosi paljon, tää coin multiplier, mutta... Vaatii 8 timanttia, en oo koskaan toinen saamaan. Okei.
Freeze enemies, transfer all items. Multiplier based light, tois oli ihan ok. Siis mitä tää käytös? Tää tekee niinku kaks... Niin, eli mä otan enemmän damagea, mutta mä myös teen tuplamäärän damagea. Ja tää laitti siis tekee sen, että näkyy laajempi alue ruudulla valaistuna. Se on tietysti tilanteessa ihan jees, mutta mä uskon, että mä otan kyllä tuon. Mikä siinä mennään koittamaan vielä muutama kerran. Tästä varmasti tulee ehkä vähän lyhyempi mitä normaalisti näistä tämän tyylistä videoista. Koska mä en tiedä, onko tässä kumminkaan. Tää on aika, no, roguelikekin on kyseessä. Ja varsinkin kun mä en osaa tätä pelata, niin mä en tiedä, onko tässä hirveästi mitään katsottavaa sinällään. Mitä mä nyt niinku kuseen ihan tällaisia maailman yksinkertaisimpia biittejä. Joo, mä kyllä niinku tuun kuseen tämän aika hienosti. No luuletko, että pärjään sua vastaan? No en minäkään luulu. Joo, tuolla on tollanen. Mitäköhän tää nyt itseasiassa teki? Mä en yhtään tiedä. Shrine of War. Se oli aika niinku peppuraiskaus molemmit puolilta. Okei, no niin, Dragon! Mä en itseasiassa... Oi! Ei, siellä olisi ollut lisää timangeja. Mä en siis saanut taas ostettua. Come on. Mitäköhän itseasiassa tää tuli uutena? Prevents damage then shatters. Okei, joo. Mä en itseasiassa ton saanut jossain sellaisessa epäväärässä tilanteessa. Mä en itseasiassa tiedä mitä. Mutta mulla tosiaan on... Onks mulla 3 hahmoa? Okei. Okay. Tää on tää. Sitten löytyy... Monk mode. Cold kills. Okei, okay. Siis... Näillä on mukaan jotain kykyjä. Aha. Selvä. No beats. Move... Aijaa, no joo! No niin, mä en tiennytkään. Okei, niin nyt mä pystyn liikkuu ihan... No tämähän on erittäin hyvä. Tämähän helpottaa niinku todella paljon. Tosin tavallaan tää vähän syö tän pelin ideaa myös. Että Mut joo, kyllähän tää niin tän... Ensinnäkin tää nopeuttaa peliä, ja tää myös helpottaa peliä. Okei. Mitä sä teit? En tiedä. Joo. Tämähän muuttaa pelin ihan niinku täysin. Mielenkiintoista. Siis mä en tiedä miten toi... Okei, mut siis toi... Niinku miten toi multiplayer-systeemi nyt niinku itse toimii? Okei, niin se vissiin kumminkin toimii sit niinku musiikin tahtiin. Okei. Eli periaatteessa se kumminkin kannattaa niinku rahamielessä niin sanotusti ainakin. Joo. Joo, erittäin mielenkiintoista. Mä en itseasiassa niinku tiennytkään, että noilla on oikeesti niinku erilaisia kykyjä. No niin, sehän tekee tästä heti paljon mielenkiintoisemman. Nyt mennään sen verran vaikeelle, että nyt mä en enää niinku yritä. Ei, miksi sinä? Ei siis, mä en osaa tota vastaan, mä en koskaan sitä voittanut. En oo koskaan voittanut. Nyt niinkun... Charge! Aha, se oli strengthia. Siellä ei vielä oikeastaan mitään. Joo, tää tosiaan niinkun... Nimenomaan tää ensinnäkin nopeuttaa tätä peliä todella paljon. Aha, se oli vähän tyhmä. Sekin oli vähän tyhmä. Okei, no niin. Eli mitäs tää munkki nyt sit niinku teki? Cold kills, okei, eli siis niinku, joo. Okei. Eli ei saa koskea rahoihin, mutta saa aina yhden ilmaisen. Aivan, raha tappaa. Koitappa nyt muuttaa, kun tää peli muuttuu ihan totaalisen erilaiseksi. Eli siis periaatteessa... Tää on ihan mahdoton niinku yhtäkkiä ruveta muuttaa tätä, että äläpä kerääkään.
Okei, mutta mä saan valita yhden itemin. Niin, mitä mä olin sanomassa, että periaatteessa toi multi... Ei, mitä? Tää on ihan mahdotonta oikeesti. No niin, Dragon, totta kai. Joo. Ja mä uskon, että mä enemmän paremmissa partilla pärjäsin. Paremmin partilla, koska... Siis mä en oikeesti, mä en... Tää ei mene mun jakeluun tää, et niinku... Mikä toi oli? Mä tein jotain. Aa, siis mä heitin ton. Amuletin. No, kokeillaan. Tää on viimeinen yritys täällä. Nyt kauppaa ottaa äkkiä joku ite. No, mitäköhän nää nyt tekee sitten? Dungeon minimap. Kill to heal. Miksei. Voin olla. Joo. Ei oo mun hahmo. Ei oo mun hahmo. Joo. Tää tietysti ehkä vähän altistaa tällaiselle just hätäpelaamiselle. Tai tällaiselle rynnimiselle. Ehkä enemmän. Enemmän mitä toi, kun pitää mennä biitin tahtiin. Joo. Vision plus yksi. Kerätään tätä rahoja ainakin. Jos ei muuta. Saat sen verran iso kaveri, että mä lähden pois. Satanen rahaa. Mulla on joku spelli. Mä oon tosi huono muistaa käyttää tätä spelliä. Jei, 4 rahaa. Mitkä niinku kävis tuuri? Mitä sitä tuurista oli puhet? Pääsenkö mä täältä niinku karkuun? Okei, mä oon jumis. Mitäkään tää Bobby tekee? Ei mitään haju. No niin, ja spellikin kusi. Joopa joo. Okei, mä kokeilen vielä kerran tällä, sitten mä... Aivan. Herra Jumala. Otetaan se. Kerta kiellon päälle ja sitten varmasti lopetellaan tämä video. Mutta eipä mä... Tosiaan tiesi, kun video rupeen kuvaamaan, että eipä tästä oikein mitään tuu, kun mä en tätä osaa pelata, mutta... Se ettei varsinaisesti ole pääpointti. No, eipä mun videoissa nyt varsinaisesti ylipäätänsäkään. Varsinkaan näissä. Okei, no niin, tulikin. Tulikin heti tää itemi, mikä äsken hommattiin. Eli tää tosiaan hajoo siinä vaiheessa, kun otetaan damage. Noin. Ja tosiaan näitä löytyy kans. Noniin, joo. Eli not on tempo up, eli siis... Se nostaa tota tempoa, eli sun pitää käytännössä liikkua nopeammin. Tai saat liikkua nopeammin, miten sä haluat sen ajatella. Mut joo, siinä oli varmasti pitkästä aikaa random pelataan video. Crypt of the Necro Dancer. Sanoisin, että kyllä voin tätä suositella, jos olet roguelike-pelien ystävä. Tää on tavallaan siinä mielessä yksinkertainen oppi, mutta tää on just kiva tää liikkumissysteemi ja miten tää toimii, tää musiikki. Musiikki tässä tavallaan tietynlaisia niinku gameplay-elementtinäkin voisi sanoa, joka on aika uniikki ainakin. No joo, onpa nyt muitakin tietysti musiikkipohjaisia pelejä, mutta ei ihan varsinaisesti tälläkään tavalla. Mutta näissä varmasti muutakin, yksi oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru 2 ja tässä oli random pelataan Crypt of the Necro Dancer. Ja mennään ensi videon parissa zombi poistat jatkot ja meikä se poistaa. Morjens!